Piin mässyperjantai on kesäisessä, mukavassa Berliinissä. Ja mä en tiedä kummassa järjestyksessä mä julkaisen nämä, mutta ilmeisesti ensimmäinen jakso, minkä mä tein, niin se mässy oli myös saatavilla Suomesta, joskin se nyt on ihan relevantti, koska mä en ollut aikaisemmin kokeillut sitä, mutta riippumatta siitä, missä järjestyksessä mä julkaisen, niin nyt on ainakin saksalainen, nimittäin Knoppers Nussriegel. Siinä on, näyttäisi olevan vohvelia ja semmoista oreotäytettä ja toffeeta ja pähkinöitä ja kaikkea mahdollista. Tässä on sisällysluettelo saksaksi ja mikäkään toi, olisiko ajatellut tsekiksi? Ei, toi on kyllä ranska, vaikka siinä lukee CH. Mikäköhän on CH? No, riippumatta siitä, katsotaan, miltä se maistuu. Hasselpähkinöitä tässä on ainakin. Joo. Katsotaan. Tai kokeillaan. Sillä tosiaan on kaikenmoista meniä. Niin kuin pohjalla on vähän niin kuin olisi suffeli ja sitten sen päällä on vähän niin kuin olisi yläosa Snickersistä. Ei ollenkaan paha, mutta täytyy sanoa, että se on ehkä vähän liikaa tapahtuu. Ei kauheasti ole otetta mistään tietystä muusta, mutta kokonaisuus on kieltämättä ihan miellyttävä. Joten ei paha, ei nouse mun niinku suosikki suklaapatukaksi, mutta hei, se maistuu hyvältä. Joten annetaan tälle, minkä nimi on tuolla piilossa, Knoppers Nussriegel. Annetaan sille peukalo ylös. Hurraa!